No niin. Siinähän se nyt on tämä auto. Kävin sen tänä päivänä hakemassa, niin pitää puhistaa ilmansuodatin. Akku pitää uusia. Akku on ihan paska. Pestetään moottori. Moottorin pesu. Ja laturin päälle tonne pitää jotakin laittaa, että ei kaikki vesi mene sinne, että se ei kastu niin paljon. Ilmansuodatin putsata. Sitten tuo pitää vähän korjata. Renkaat pitää vaihtaa kesäkumit alle. Mulla on ne tuolla kyyvissä. Sitten tuolla on vähän ruostevaurio. Tuo ei vielä paha oo. Täällä on vähän enemmän. Tämä nurkka on vähän lahonnut täältä, kuten huomataan. Tää on vähän lahonnut. Tää on rengas pitää irrottaa ja tää vanu pitää irrottaa. Ja täältä katsoo nämä ruostevauriot. Sitten pieniä kolhujahan tässä on tietysti, mutta täällä on sama juttu. Täällä vähän ruostevaurio kanssa on tiellä. Nuo ei haittaa minua millään tavalla, kun ne ei ole ruostetta. Siitä on lähtenyt tuo pintaväri pois, mutta minä saan tämän kuskin ovensa hiottua ja sitten vejään siihen vaan maalin pintaan, niin kuin tielläkin on lähtöä tämä väri irtoamaan. Pohjaväri tulloo siitä ja nuo sopii helposti korjattua nuo. Tossa on sama juttu lähtöä hilselemmän nuo. Ja tällä puolella on kanssa pientä ruostevaurioa. Aurauskulmat pitää sitten käydä säädettämässä tässä kanssa ja yrittää saada tuo ratti suoraan. Se on vähän vinossa. Aika paljonkin vinossa. Mutta eipä tässä se tän kummempaa. 2-litrainen moottorihan tässä on. Mutta pesua tää vaatii vähän sen ja tuolta vähän hikoilee. Pitää katsoa mistä toi oikein valuu. Sitten näkee paremmin kun tän saa puhistettua. Ja täällä on näköjään syöpäläisiäkin vielä. Nyt tää moottori on lämmin. Sopi vähän aikaa jäähtyä, mutta mä katson tuon ilmansuodattimen, katon ensimmäisenä ja muuta sellaista. Jakohihnaahan tähän pitää vaihtaa. Tossa on muuta. VV30. ACEA, A1 ja B1. Jaa, no ne pitää sitten ne laittaa siihen. Näköjään samat kuin tähän käpin noin samat kuin tuohon Nissaninkin. Mutta minä nyt ensin huuhtelen tämän järjestelmän, pitää huuhtoa nämä. Tohon muuten pitää sitten hommata aika puhtaat öljyt, kun ei näillä ole hirveästi ajettu näillä öljyillä oo. Öljytähän tähän pitää vaihtaa sitten. Menehän nyt sinne kolosseeseen. Tuo oli minunkin Fordissa, oli tuo putki ihan yhtä ruosteessa. En tiedä miksi tuo putki ruostuu. Mutta eipä täällä kyllä semmosia, tuollakin on näkyy olevan vähän kykkentaaria. No se on nyt noitten päällä on nyt tuo laattojen päällä, että mä saan tuolta alta painepesurilla pestyä tämän moottorin tässä, niin pitää vähän pesastuttaa moottoria, niin täällä on muutahan tää öljyhän täällä haisee. Kyllähän täällä öljy lemahtaa aika paljon, että öljy täällä vähän käryvääpi. Öljy vähän haiskahtaa, mutta muuten tää on kyllä yllättävän puhdas on tää silläkin, että täällä ei hirveästi niitä öljyvuotoja ei ole kuin tällä puolella vaan ainoastaan. Ja
tuosta pitää katsoa tämä anturi, mikä tää on. Että mikä helkutin anturi tää on. Tää pitää katsoa, että onko tähän syylläri vaihdettu. Onko tähän syylläri vaihdettu, että miksi se on tuolla toi anturi. Että en tiedä. Pitää katsoa, mulla on kuitenkin tuolla oma syylläri on. Tai onko siinä toi anturin paikka sitten, että mä en tiedä mikä toi on. Musta tuo leftin anturi on tuo. Leftin anturi on kyllä minun mielestä tuo on. Koska ei se muuhun oikein voi vaikuttaa tuo homma. Katsotaan sitten, kun saa pitää moottoripuolen pestyä, että minkä näköiseksi se muuttuu. Että pitää laittaa vaan pesuaineet sisään purkkiin ja tehdä semmonen kunnon seos, niin putsata tää moottori. Seuraava video. Tämä menee nyt tämmöisen raakaversiona YouTubeen.